voi. Ukraina ei tällä hetkellä unohdu. Venäjä on joutunut karvaasti toteamaan, että hyökkäyssota ei etene pelkästään siviilikohteita pommittamalla, siviilejä surmaamalla ja valheellista propagandaa levittämällä. Mutta Ukraina tarvitsee lisää apua. En ymmärrä, miksi Saksa panttaa panssareita, miksi hävittäjiä pantataan. Ei nyt pidä kavahtaa eikä pelätä Venäjän uhkailuja ja varoituksia. Nyt Ukrainalle pitää antaa lisää sotilaallista tukea, mutta myös paljon humanitaarista apua. Venäjästä, eli Neuvostoliitosta, puheen ollen, en malta olla muistuttamatta, miten valtavia erehdyksiä oman aikani punaiset ja myöhemmät punavihreät ovat ajattelussaan tehneet. Sosialismin kannattaminen, ydinvoiman vastustaminen, globalisaation vastustaminen. Ja kun näin on, mä en voi ymmärtää, että miten tuolla kampuksilla opiskelijoiden ja sitten älymystön keskuudessa punavihreydellä voi olla niin paljon kannatusta kuin on. En yleensä anna täällä kirjavinkkejä, koska tehdään niin paljon hyviä kirjoja jatkuvasti. Mutta nyt en malta, kun tämä on kuitenkin mainosrahoitteinen laatukanava, olla suosittelematta teille Jarkko Tontin uusinta kirjaa, joka on nimeltään tarkoituksista ja keinoista. Terveydenhuollossa ja vanhusten hoivassa on tällä hetkellä valtavia akuutteja ongelmia. Hoitajat ovat edelleen palkkakuopassa ja jatkavat taisteluaan parempien palkkojen puolesta. Samanaikaisesti päivystykset ovat ruuhkautuneet ja vanhusten hoivassa nämä hoitajamitoitukset ovat päinvastoin vähentäneet hoivapaikkoja. Tämä asia oli esillä eilen torstaina eduskunnan kyselytunnilla. Ja pääministeri Marin sanoi, että mutta kun kokoomus. No kokoomus on kyllä aikanaan kantanut vastuuta ja myös vaaleissa kantanut vastuuta tekemistään huonoista päätöksistä. Mutta Rinteen Marinin hallitus on istunut tällä hetkellä yli 3 vuotta. Niin miten pääministeri Marin kehtaa edelleen joka kerta, kun asioista puhutaan, niin sanoo, että joo, mutta kun edellinen hallitus. Kyselytunnilla puhuttiin myös venäläisille turisteille annettavista Schengen-viisumeista Suomeen. Kokoomuksen kantahan on se, että venäläiset turistit eivät ole tervetulleita. Tällä tavoin me pyrimme pieneltä osaltamme luomaan painetta Putinin hallintoa kohtaan, joka on hyökännyt rikollisella ja raukkamaisella tavalla Ukrainaa ja rauhaa vastaan. Kyselytunnilla kysyimme, että miksi ei kokonaan lopeteta turistiviisumien antamista venäläisille. Pääministeri Marin selitti, että siihen ei ole oikeudellisia edellytyksiä. Saman asian toi esiin ulkoministeriön Tanner pari päivää sitten, ja hän on hyvin fiksu mies, vaikka ei ole tietääkseni juristi, ja perusteli hyvin tämän oikeudellisen tilanteen. Mutta sitä en ymmärrä, että miten esimerkiksi Puola, Viro, Latvia, Liettua, jotka on samassa Schengen-sopimuksessa, jotka on saman sopimuksen osapuolia. Miten ne voi saman sopimuksen puitteissa toimia eri tavoin kuin mitä Suomi katsoo voivansa toimia? Ja kyse ei ole pelkästään tästä Schengen- ja viisumiasiasta. Kyse oli aikanaan Al-Holista ja lapsen oikeuden sopimuksesta. Kyse on yleensäkin kansainvälisestä sopimuksesta. Miten ne samat sopimukset antaa Suomelle enemmän velvoitteita kuin muille maille, jotka on samojen sopimusten osapuolet. Ja sitten toinen juttu. Jos me katsotaan, että me voidaan ruuhkauttaa näiden viisumien hakeminen niin, että niitä ei juurikaan pysty hakemaan. Ja tämähän on hyvä juttu. Tai jos me katsotaan, että me voidaan vetää niiden hinnat pilviin, jotta niitä vain kaikkein äveriäimmät venäläiset pystyy hakemaan. Eli jos me tosiasiallisesti voidaan estää turisteja hakemasta viisumia Suomeen, niin miten tämä sitten on oikeudellisesti mahdollista, jos ei ole oikeudellisesti mahdollista myös muodollisesti lopettaa näiden viisumien antaminen? En ymmärrä. Mutta sinänsä on tietysti hyvä asia, että Suomi sekä rajoittaa rajusti venäläisten turistien tuloa, että ajaa Euroopan unionin tasolla yhteisiä päätöksiä tässä suhteessa. Moi. No niin.
mikäs palaveriasia meillä jäikään kesken. Sä toit nyt tämän pullan. Mutta mähän aina tarvitsen 2 munkkirinkulaa. Ai jaahas. Kuule, hanki omat munkkirinkulas. Mä vaihan työpaikkaa. Mitä? Vitsi, mikä pässi.